Moi kaikille! Tervetuloa vuoden 2025 ensimmäiseen videoon. Jos olet ensimmäistä kertaa mun kanavalla, niin hauska tavata. Mä oon Heidi Elisa ja mä julkaisen täällä kerran kuussa videoita erinäköisistä aiheista, mitä mua kiinnostaa ja mitä mun elämässä tapahtuu. Mulla on täällä kaverina Lillukakissa, joka välillä esiintyy näillä mun videoilla ja saattaa myös tulla mikrofonin eteen hönkimään ja raapimaan, kuten kuulette. Tämänkertaisen videon aiheena on varsin ajankohtainen talvi, josta saamme mielipiteistä riippuen joko kärsiä tai nauttia täällä Suomessa. Suomessahan talvi on hyvin pitkä, kylmä ja pimeä, ja monet kokee sen varsin ongelmallisena syystä jos toisestakin. Itsehän mä tykkään talvesta todella paljon, mutta siitä huolimatta mä en voi lähteä tonne ulos ihan pelkästään sortseissa ja teepaidassa, vaan kylmältä pitää osata suojautua. Joten tällä videolla mä kerron vähän, että minkälaista täällä Itä-Suomessa Joensuussa on talven suhteen edellä, miten mä itse pärjään tämän kylmän vuoden ajan läpi, ja jaan muutamia vinkkejä, mitkä on hyvä muistaa, jos tulee esimerkiksi tänne kylmään Pohjolaan ensimmäistä kertaa, tai muuten vaan haluaa vähän optimoida mukavuuttaan näin talvella. Ensin vähän taustatietoa siitä, että millainen vuoden aikatalvi Suomessa noin ylipäätänsä on. Suomi on pinta-alaltaan yksi Euroopan suurimpia maita, mutta sitten taas maailmanlaajuisessa mittakaavassa ei niin kauhean suuri. Mutta tämä on kuitenkin semmoinen melko pitkä maa, joten vuodenajat on aika erilaisia esimerkiksi tuolla etelässä Ahvenanmaalla versus sitten ihan tuolla pohjoisimmassa Lapissa. Mä tosiaan asun itse täällä Joensuussa, Itä-Suomessa ja pituussuunnassa Suomea katsottuna vähän siinä keskilinjan alapuolella. Pohjois-Eurooppa on sikäli mielenkiintoinen alue noin niin kuin ilmastoltaan, koska meitä täällä lämmittää golfvirta, joten täällä on suhteellisesti lämpimämpää kuin muualla maapallolla samalla leveyspiirillä. Esimerkiksi Kanadassa, Siperiassa ja Grönlannissa samoilla leveysasteilla on huomattavasti kylmemmät olosuhteet. Suomessa on niin sanottu väli-ilmasto, eli meidän ilmastossa on sekä merellisen että mantereisen ilmaston piirteitä, ja sää täällä vaihtelee aika nopeasti riippuen siitä, että milloin minkäkinlaiset matala- tai korkeapaineet meitä hellivät. Itselläni on siis tapana ihan joka aamu tarkistaa säätiedot, että ei voi luottaa siihen, että jos viime viikolla on ennustettu, että tällä viikolla ei sada, niin sitten, että tällä viikolla mukaan ei sataisi. Että niin kun sää voi vaihdella hyvinkin rajusti saman päivän aikana. Vuodenajat myös vaihtelee hyvin paljon keskenään. Vuodesta toiseen saattaa olla ihan erilaisia talvia. Ja toki ilmastonmuutos vaikuttaa siihen, että talvet on mennyt täälläkin semmoisiksi mun mielestä huonommiksi talviksi, eli on vähemmän lunta ja vähemmän pakkasta. Viime talvi, eli 23-24 talvi oli täällä Joensuussa oikein kunnon talvi. Lunta oli runsaasti, oli kylmää ja myöskin sitä lunta, se pysyvä lumipeite saapui aika aikaisin. Sen sijaan tänä talvena, eli nyt 24-25 vuosien talvena, on ollut aika erilaiset olosuhteet. Syksy oli täällä siis todella lämmin ja kesä kesti niin kuin tavallaan aika pitkälle sinne syyskuun puolelle. Pysyvä lumi tuli tänne Joensuuhun vasta joulukuun alussa ja lämpötila on heitellyt tässä joulutammikuun aikana aika reilusti. On ollut kovia pakkasia, on ollut pikkupakkasia ja sitten on ollut ihan semmoista suojasäätä ja plussakeliä. Esimerkiksi joulu oli täällä tänä vuonna, tai siis viime vuonna, eli 24 vuonna aika ankea, koska oli hyvin vetistä ja jäistä ja liukasta. No, mitenkäs tähän talveen nyt sitten oikein kannattaa pukeutua? Jos oot kotoisin jostakin semmoiselta alueelta, jossa ei ole oikeastaan niin kuin lunta talvisin ja tämmöinen kylmä boreaalinen tai arktinen ilmasto on sulle vähän oudompaa, niin saattaa tuntua siltä, että heti kun lämpötila tippuu jonnekin 10 plus asteen alapuolelle, niin sitten on vaan ankeita ja kylmää ja tylsää. Mutta siis pitää ottaa huomioon se, että pukeutuminen on aina lämpötilan mukaan erilaista, eli +5 asteessa on eri vaatteet kuin -5, -15 ja -25 asteessa. Tämän videon kuvauksessa on parikin eri linkkiä semmoisiin opastusvideoihin, missä näytetään, että miten kannattaa eri lämpötiloissa just pakkasilla pukeutua. Yle Oulu on esimerkiksi muutama vuosi sitten tehnyt Facebookiin tämmöisen oikein oivan ja hauskan opastevideon siitä, että miten kannattaa eri pakkaslämpötiloissa pukeutua. Eli sekä takki, että päähine, että käsineet, että huivi, että mahdolliset ulkohousut ja välikerrastot, ne aina vaihtelee sen mukaan, että kuinka kylmä ulkona oikeasti on. Sen lisäksi, että pitää suojata kylmältä, niin pitää ottaa huomioon myöskin se, että talvisin Suomessa on todella pimeää. Sen takia aina,
kun lähtee pimeällä ulos, niin heijastin mukaan. Esimerkiksi joulun aikaan valoa on ihan vain muutama tunti vuorokaudessa, ja jos on pilvistä, niin se valo ei ole kauhean voimakasta. Sitten taas kevättalvella, kun ollaan helmi-maaliskuussa, niin silloin alkaa aurinko olla enemmän esillä, ja silloin kannattaa muistaa aina aurinkolasit ja kasvojen aurinkosuoja, koska lumi sitten heijastaa niitä auringonsäteitä sitten voimakkaammin takaisin, eli se UV-suojaus on tärkeää siitä huolimatta, että on kylmä. Muistakaa, että UV-säteet ja lämpösäteet on eri asia. Sitten semmoinen asia, mikä ainakin itsellä vaikuttaa hyvin paljon siihen, miten kannattaa pukeutua, on tuuli ja tuulen voimakkuus, koska tuulihan tekee aina pakkasesta purevampaa. Ja esimerkiksi -10 astetta pakkasesta tuntuu hyvin erilaiselta, jos ei tule ollenkaan versus jos tuulee kovaa. Sitten semmoinen asia, mitä mä ihan henkilökohtaisesti joudun miettimään, kun mä pukeudun talveen, tämä on toki yksilöstä riippuvaista, on siis se, että mulle tulee todella helposti kuuma ja mä hikoilen paljon, ja jos kylmällä hikoilee, niin sitten se ei oikein auta asiaa, koska se saa sitten kehon tuntumaan vielä kylmemmältä, kun on sitä kosteutta siinä ihon pinnalla, joten hikoilua pitää myöskin välttää, ja sen takia mä en talvellakaan voi pukeutua ihan hurjan lämpimästi esimerkiksi työmatkalle, koska kun mä sen työmatkan kävelen reilu 10 minuuttia reippaasti, niin sitten sen jälkeen mulla on jo kuuma. Joten esimerkiksi jos mä lähden just töihin tai ruokakauppaan tai asioille, niin mulla on yleensä takin alla sitten vaan joku ohut teepaita tai pitkähihainen paita ja kaikki villatakit ynnä muut vastaavat meitä sitten kotiin tai vien sitten erikseen sinne työpaikalle, kun mä joudun siellä niitä käyttämään kylmässä toimistossa. Ja esimerkiksi tänä talvena, kun ei ole vielä ollut semmosia -30 asteen pakkasia tai sen alle, niin mä en ole edes ottanut varastosta esiin mun paksuinta talvitakkia, joka on sitten oikeasti semmoisille tulipalopakkasille tehty. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. Seuraavaksi 5 vinkkiä. Nämä on ihan mun henkilökohtaiseen kokemukseen perustuvia vinkkejä siihen, että mitä kannattaa muistaa, kun pukeutuu talvella ja lähtee ulos. Ensimmäinen asia, mitä monet ei välttämättä edes mieti, on siis se, että jos laittaa housut jalkaan, niin niiden pitää olla tarpeeksi isot ja väljät, jotta niiden alle mahtuu aluskerros, eli sukkahousut tai leggingsit tai jotkut muut vastaavat. Eli viimeinen asia, mitä suurin piirtein kannattaa housujen suhteen tehdä, on valita päälle semmoiset tosi tiukat ja niin kuin vielä reikäiset farkut, koska ne ei todellakaan lämmitä yhtään. Ja tähän liittyen hameet ja mekot saattaa talvisin olla jopa ehkä lämpimämpiä ja kätevämpiä kuin housut, koska varsinkin jos ei ole ihan semmoinen kynähame, vaan että siinä helmassa on niin kuin vähän enemmän tilaa, niin sen allehan saa sitten useammankin erilaisen alushameen. Ne voi olla villaisia tai puuvillaisia tai ihan mistä vaan kankaasta tehtyjä alushameita, mutta niitä saa paljon sinne hameen tai mekon alle, joten se voi itse asiassa pitää paremmin lämpimänä kuin housut. Vinkki numero 2 on se, että tosiaan kun aiemmin puhuin tuosta tuulen merkityksestä, niin sen päällimmäisen kerroksen, oli se sitten takki tai haalari tai ulkohousu, niin sen kannattaa olla semmoinen tuulta läpäisemätön, koska vaikka laittaisit kuinka paksun villapaidan alle, niin se ei auta siitä tuulelta suojautumisessa, koska siinä villapaidassa on kuitenkin niitä semmoisia aukkoja, mistä ilmavirta pääsee sisään. Joten tuulelta suojautuminen, muistakaa. Vinkki numero 3. Sitten kun on oikein kylmä ja tuntuu, että mikään takki ei riitä, niin laita 2 takkia päällekkäin, laita 2 vipaa päällekkäin, laita 2 erilaiset hanskat päällekkäin. Eli kerroksia voi käyttää ihan oikeasti myöskin niin kuin ulkovaatteiden osalta. Mulla esimerkiksi on just semmoinen kombo, mitä mä käytän kovilla pakkasilla, että mulla on semmoinen vähän tiukempi, vartalomyötäisempi takki ja sitten mulla on semmoinen ohut kuoritakki, minkä mä vedän siihen vielä päälle, niin pysyy lämpimänä. Vinkki numero 4. Tämä ei ole välttämättä kauhean trendikästä tai seksikästä, mutta siis vanhat kunnon villahousut on oikein hyvä asuste, ja niitä voi käyttää esimerkiksi just niin kuin tommoisten ohuitten ulko- tai kuorihousujen alla, kun on kovat pakkaset, niin jalat pysyy lämpimänä. Vinkki numero 5 on siis se, että erityistä huomiota kannattaa kiinnittää kehon ääriosien suojaamiseen, eli just niin kuin pää, kaula, sormet, kämmenet myös, ranteet, jalkaterät, varpaat. Se on toki yksilöllistä, että missä se kylmä tuntuu kehossa kenelläkin eniten tai vähiten. Esimerkiksi itse mua ei säärten palelu hirveästi haittaa, joten mun ei sääriä tarvitse kauhean hyvin suojata, mutta sen sijaan nilkat ja polvet kylläkin. Ja tää on ehkä semmoinen asia, minkä voi todeta vain kokeilemalla. Mutta ainakin täytyy muistaa suojata hyvin ne kauimpana keskivartalosta olevat kehonosat. Sitten semmoisia muita yleisiä asioita, mitä ainakin mun täytyy huomioida talvella pukeutuessa. Ensinnäkin se, että paitsi että on kylmää ja pimeää
välillä aurinkoista, mutta enimmäkseen pimeää, niin on siis se, että on myöskin liukasta. Ja itse ainakin heti kun kadut jäätyy, eli niiden päälle tulee semmoinen jää- ja lumikerros, mikä peittää sen asfaltin tai soran, mikä siinä tiessä tai kadussa on, niin sitten alkaa nastakenkäkausi ja samalla pyöräilykausi loppuu. Talvipyöräilijöitähän on esimerkiksi Joensuussakin tosi paljon ja muissakin Suomen kaupungeissa, riippuen toki vähän niin kuin infrastruktuurista. Mä itse pelkään kaatumista aika paljon, enkä ole sen takia uskaltanut niin kuin edes hankkia pyörään mitään talvirenkaita, koska en kuitenkaan uskaltaisi lähteä niille sitten tonne ulos pyöräilemään. Ja mulla on siis ihan semmoiset perusnastakengät käytössä, muutaman vuoden vanhat. Nekään ei kaikilta liukastumisilta niin kuin välttämättä suojele, joten kävellessä täytyy myös muistaa se, että pitää liikkua vähän hitaammin kuin normaalisti, mikä on itselleni aika vaikeaa, koska mä tykkään ravata ympärinsä ihan hirveää vauhtia. Talvellahan siis Suomessa just näiden liukkaiden kelien vuoksi tapahtuu siis tosi paljon liukastumisia ja kaatumisiin liittyviä tapaturmia ja sairaalakäyntejä. Samoin liikenneonnettomuuksia sattuu liukkailla keleillä tosi paljon, ja esimerkiksi tänä talvena, just kun joulun aikana tuossa joulukuun alussa oli semmoisia tosi liukkaita, jäisiä, vetisiä kelejä, niin tapahtui siis ihan tosi paljon henkilövahinkoja. Lisäksi semmoinen asia, mitä talvella tulee mietittyä, on paitsi se, että ulkona on kylmää, niin talvihan vaikuttaa myös sisäilmaan. Mä asun siis kerrostalossa ja täällä mun asunnossa sisällä on tosi kuivaa ja vähän kylmempää kuin normaalisti toki, että lämmityshän siinä auttaa, mutta erityisesti se kuivuus vaikuttaa tosi paljon. Mulla esimerkiksi melkein kaikki huonekasvit on tähän talveen täällä kuollut, koska täällä on niin kuivaa ja mikään niin kuin kastelun määrä ei riitä. Lisäksi se kuivuus vaikuttaa toki ihmisiin itseensä ja myöskin tämmöiseen pieneen kisuun, joka täällä yskii, kun on niin kauhean kuiva ilma. Mutta esimerkiksi mähän joudun täällä siis käyttämään jatkuvasti käsivoiteita, kasvovoiteita, huulirasvaa, semmosia nenään sumutettavia öljyjä, silmätippuja, koska kaikki osat kehossa kuivuu, kun täällä on niin kauhean kuiva huoneilma. Sitten vielä semmoinen asia, mitä mun pitää miettiä, kun mä lähden ulos, ja tää on toki yksilökohtaista, on siis se, että mulla nenä vuotaa tosi helposti, ja silmätkin vuotaa aika helposti, jos on yhtään kylmä, ja varsinkin jos tuulee. Joten ihan sama lähdenkö töihin vai kauppaan, vai kavereita tapaamaan, vai lenkille, vai minne, niin nenäliinat pitää ottaa mukaan, kun lähtee tuonne ulos pakkasella. Tämä on kyllä tosin ihan ympärivuotinen ongelma, joten ei johdu pelkästään talvesta, tämä on vaan mun henkkoht-ongelma, mutta erityisesti talvella niitä nenäliinoja pitää pakata mukaan useammin. Siinä oli tämän kerran höpötykset. Olisi kiva tietää, että ensinnäkin, oletteko te siellä talvi-ihmisiä vai onko tämä vuoden aika teille just sitä sellaista hirveätä kärsimystä, että ei edes viitsi lähteä ulos, kun on niin kylmää pimeää. Mielipiteitä on monia, mutta kerro omasi kommenteissa. Lisäksi, jos siellä on ulkomaisia katsojia, kuten mun kanavalla tuppaa aika paljon olemaan, niin olisi kiva tietää, että onko teidän kotimaassanne tai asuinmaassanne minkälainen talvi. Kiitos, kun katsoit ihan tänne loppuun asti, ja vielä tähän tammikuun loppuun oikein hyvää tätä uutta alkanutta vuotta 2025. Me nähdään seuraavan kerran helmikuun videolla, joten siihen saakka ensi kertaan.